avezza e fai male e fiare fai le tu ne ho le città e fai là e te prata stai si sinua ne te rossa o le città tu ne sei misura da a portava del resti come i cacchi interessi Parahinneiti lyytikäinen, Elina rakas. Rakas et saa epäillä, etkä epäilekään, kun ei ole syytä epäillä, etten rakastaisi sinua. Nyt erossa ollessa tunnen sen. Niin sydäntä pakottavan selvästi, kuinka kiteästi minun kohtaloni on sinun yhtynyt. Voi hyvin, koetan tulla luoksesi, tuhat suudelmaa sinulle. Oh. Siis, montako heimaa sinulla on? No siitä nyt kyllä liikkuu erilaisia tilanteita. Parahinneiti Huttinen, olka rakas. Mm. Siis pyöritkö tuossa kolmea? No kyllä, niitä kun kolmekin pyörähtää, kun oikein kiemuttaa. Onko kaikissa rakkauskirjeissä sama teksti? No ei tietenkään, sehän nyt olisi moraattonta. Kato, neiti Porasella lukee rakastan suuria rintojasi. Neiti Lyytikäisellä lukee rakastan keskikokoisia rintojasi. Ja sitten Lutkisella sinulla on, että rakastan rintojasi. Kuinka kiinteästi minun kohtaloni on sinun yhtyneet. Voi hyvin, koetan tulla luoksesi, puhat kuudelmaa.